You know what? It doesn't matter what it's called. The important thing is to enjoy it as fast as you can. No niin. Mä vaan laitan tätä tapiratkaisua oikein. Excel se osaa. Excel se osaa. Nyt Excel se osaa. Meinsit sä mennä ensin, vai mennäkö minä mennä ensin? Minä ajattelin, että... Mästä ei meinaa selvi. No. Idiot. For this exhibit, I don't know the motif, but I see you figured that out. Kyllä mä nyt ton tiesin. Mä katsoin, että se on hereillä. Aina samaa. Ups, sen ollut minä. Kuka toi liian matala? No on! The subtext of that acid pit is acid. Koita sinä, nyt menee kaikki. No hyvä, että toimii. Huh. Mä haluaisin jonain päivänä päästä vittuun tästä pelistä. Kuulitko, Shoppi? Joo, anna palaa. Vaikka kuinka hyvä peli onkin, niin alkaa pikkuhiljaa. Näitä vittuja taas näitä, niin minikö me tehdään vitu monta kertaa. Noniin. Menihän se. Perkele. Aha! Pääsin tänne. Oosi Anna. Taavitin kissa. Anna tänne. Älä nyt ota sitä pois. Mitä? Noin. Okay. I'm officially switching the theme of this exhibit to survival. Mm-hmm. Why don't you try that now? Mä tiedän, miten tää Excel vedetään, älä sano mitään. Kyllä minäkin tiedän nyt. No ei, nuu aina taakse. Vittu, jätkää huono. Uli. Perkele. Uli, huh. Idiot. Tulee hakemaan. No perkele, kukaan painaa tätä vitu shiftiä. Tottunut niin paljon siihen shiftin painamiseen. Oletko valmis tippumaan? Ei, koska siitä ei pidä tippua. Sun pitäis mennä itse asiassa tuohon kohtaan tuon. Noin. Se et saa ottaa portaalias pois, kun on mielessä tämmönen kikko kakkona. Wow! Näit sä! Mä tota haluan ottaa pois. Oliko pakko heittää tää sinistä mäniä? Kyllä se taas pitää olla siinä on. Excel, odota.
Mä kuolin sun takia. You are just a jerk. Sinä tiputit minun. Sinä tiputit minun. Kyllä. Et sä vois syyttää mua niin siitä, että mä en tehny mitään mitä sun pitii. Miks sä jätät tota sinistä möniä? Siis vittu, kun mä kävelen tota hitun laatikkoon päin, niin se tulee kiinni muu. Varo vähän. Mitä mulla menee väärää möniä tuohon? Oi! Ui ui ui, hän se tippu. Oi! Melkein. Mä vittu kun se tippu. Oho! Mä olisin heti tänne aloin yrittää uudestaan. Aaaaah! Ai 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 ai! Mitä helvettiä tapahtuu? Tossa on möniä, niin se ei päästä mua. Toi! Mikä tippuu mistä? Mhm. No okei okay. Tällaista tukeen. Fuck! Fuck indeed. Fuck this shit. Mä nyt tätä, mitä tässä pitäisi tehdä, mä en oo niinku yhtään pelmaa. Laittaa niin se kuusantaa sitten. Ehkä sinä toi. Mä voin laittaa tätä mönien tuohon. Mikäs lait? No niin se toinen vielä, se toinen portaa. Toinen. Onko se pitäis saada? Enpä tietenkin. Ei aivan näin. No ei aivan näin. Ei. Kauan me taistellaan tän kanssa? Viikko, kuukaus, viikko, vuosi. Ehkä kaksikin. Ei en mä genius. Ei edes kauaa. Ata tai. So fucking genius. Check. Mene. Näin! You know, kyllä mä tiesin to. Mä katsoin, että se herät. No niin, ja taas saa olla. Ammu tästä läpi. Minä. Et sä pysty ampuu läpi siitä. Oh. The disassembler's not working. It's nothing to worry about. It's actually funny in a way you don't understand. Ha, ha, ha. Anyway, brace yourselves. I'm going to open the maintenance hole. Ah! No. Onko tää viimeinen? Ei taida olla. Ei taida olla. Ei ole. Ei ole. A, B, C, D, E, F, G. Hoi, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, N, X, Y, Z, A. Mitä sä on? Power. Power. Look, I was going to break this to you gently with all that art utopia garbage, but she forced my hand. Listen to me carefully.
En minä tiedä, joku ra... Oi, se on minä! I lied about that. It's been 50,000 years. No, it hasn't. I lie when I'm nervous. It's only been a week. The next logical question... Onko sun pakko tullut tän ennen? Why am I nervous? I'm not. That was another lie. We're in a lot of trouble. It's one week later. Mä vaan skikkasin itteni tänne. You really, really need to get those disassemblers... Mene taasipulille! Eh! Se on minuu. Pois täältä! Otat pois! No, Joppi, mene. Mä seuraan sua. Häh? Mä seuraan sua, mene. Sä oot siinä. Ei, kun mä... No mä seuraan sua koko ajan. Mene nyt. Herriltä mä oon... En pääse tästä pois. Voit nyt mennä oikeesti. Mä en jaksa. Mä en mitäänkään. Näin sitä. Tässäkin. Oh, itseasiassa mä en pääse tästä. Noni. Vit! Ei, noni. Hittoa tapaa. En mä tiedä. Vedä sit vivusta. Good work. The disassemblers are fixed. That was a lie. But they're definitely less broken than they were. There's one at the end of this unfinished test area. It's a lie. No. Se oli lie. Se oli vahe. Vahe. Se oli vale. Kaaressa lentää tämä valkoinen neste. Jee. Uli uli uli! Uli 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 väärä. Nyt tässä syppäämälläkin yli. Ei näin! Miks me ei nähty tätä? Pääsis tätä syppäämällä? Pääs... Ei. No. Aivan sama. Kuutio! Joo, en nyt jaksa. Pelimme soi. Ei, pistin hylkynappia, nyt on tärkeämpää tekemistä. Vastata johonkin kännykkiin. Vasta... Mitä? Excel iskee randomilla. Paljon tärkeämpääkin tekemistä, kun puhelimme vastaan mennä. Nyt en ole tärkeämpää tekemistä. Mä heitän kaaressa sitä toiselle puolelle. Mä oon noin. Minne meidän pitäis mennä? Ui. Tuleeks sinne valkosta? Mä tänne sitä staffia, nyt mä oon tullut. Ah, no, tee sinä sit vittus. Aaaak, tää on syvä. Me niinku löytään ilmassa. Ei uhu. Siis onks tää joku saatanin sun vuori tää paikka? Tässä on tommosia laattoja. En tiedä, mutta minä ihan täällä osoittais. Voit ottaa sen portoni sieltä matkaa. Joo joo. Ei tarvi. Mitä saat sen? Nyt tuli tekstiviestikin, saatana. Perkele! No niin, Joppi. Päästä mut jonnekin suuntaan. Te palvelu sille tonne portoon. Mä en sit tiedä missä sä oot, mä näen vaan tota Tabin kuvaa, mutta mä näen missä. Hei, mä näin mun laatiko! Eli sä oot tuolla, siinähän sä ootkin. Noni. Ei. Tomi, mä laitan Tomi. Mitä? Portaali. You idiot. You idiot. Siis, tuonne noin. Hei! Wow. Täällä on iso probleema. Ajattelen järjellä ja pääsin vielä.
Katso minua, Joppi. Oi! Älä katso. Auta, Joppi, mua täältä. Ui, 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 perkele! Heitä portaali tälle. Eikö sitä halunnut tulla? Tuu vaikeamman kautta. Tule sitten. Ah, missä mä hypin? Tässä patenttiratkaisu tippui ja alkoi hirveä laki heti, kun patenttiratkaisu tippui. Kunnan pätkimiset. Joppi, mitä sä teet mun koneella? Ahaks, on sitä kun... No niin. Kirjoittele omaa koodia sisään. Valat pistää FPS:ää alemmas. Mä häiritsen, kun nää väärällä puolella. Mä häiritsen. Säkin huomasit se jopa. Mä huomasin se aikoi, sit mä en jaksanut vaan sanoa sitä. Voisko tää loppu? Joo, joo, pala, päästä meidät pelaamaan. Kiitos. Nyt katsotaan, missä numberissa me ollaan. Hän yhtä kattanut. Cake is true. Konsolissa itse lukee cake false. Miks? Mitä? Oh good. Me ollaan kutosessa. 6-2 keitsi. Let's keep testing and show her we're not afraid either. No matter how genuinely lethal these tests get for either of you. Joppi, me ottaa tää kuutio kiinni. I can't get it! Jos sä et ois saanu, sit mä oisin nauraa. Mitäpä nauroin? Damn! Mitä sä teit? Mitään. No, ihan sama. Kunhan sä pääset vaan ylös sieltä. Tai sitten jotain. Mutta silleen, että sun pitää tulla kans tässä samassa, elikkä mennään N. Älä! Ei mä voi mennä tässä toisessa. M. Noin. Ai niin joo. No vittu. Are you there? Päästä irti. Hävi tässä. Päästätkö mut tänne ylös sitten? Joo. Sä päästät itse tulee samalla tavalla. Mene sitä. Mites sitten? Missä sä oot? No sä tuut tänne ylös takaisin. Ei nyt oikein osunut. Asu! Kun Axel hiihtää, se hiihtäminen lopu koskaan. Lyöt tonne portaali. Ja juokse tänne. Älä juokse tänne. Ei mä pysty juokseen. Hei, päästä mut! Tänne mä voin hyppää tästä vaan alas. Noni. Sit mulla on tuolta portaali, mitä sitten? Niin mun pitää nyt... No me painetaan nappia. No mä mietinkin, että sitä ei jumi. Mun pitää mennä nyt sama taulu, mitä sä menit. Anna mulla... Nyt. Päätyy. Itse asiassa se ei mut pidäkään. Mikäs portaali siellä on? Se päätyy siihen se toinen portaali. Mulla on hyviä.
Mission accomplished. Noniin. Now she knows we're not afraid of her either. Opla. That was just to get the scheming juices flowing. Älä mene minu. Here's the real scheme. Ei. I'm going to turn you into killing machines. So you can murder her. Moi. Killing machine. Ei me mitään killing machineet olla. Vai jolloinko? Eiks se on? Mhm. Kattokaa, mä oon niin pahan näköinen. Aha, Terminaattorissa. Terminaattorit. Tulee kaiken maailman aseet, laaserit ja kaikki. Ohjukset, takertuvat lämpöohjukset tulevat. 7. 7/9. Varoja pitäis on kola. Mut siellä on tyhjää. Uli uli! Hopla! Täällä on turrette. Missä? Mitä? Joppi, tuu katso tätä kuviota. Mitä tää tarkoittaa? Missä sä oot? Tuo sinne katso tätä kuviota. Eiku oo niin, se kääntää sitä portallia. Tai tota tele... Tota noin. Anna mä teen vaan ton noin. Searching. Searching lost. Destroying. Tää pallo! No ei sitä voi. Niin jo perkele. Joppi. Sun pitää mennä tonne. Mä otan aina tuon, kato pois tosta. Tuon laseri. Niin sit se kääntyy toiseen suuntaan. Mene tonne. Tonne noin. Noniin. Mut mites tää nyt sitten toimii? Mm. Sun pitää laittaa portali jonnekin. No niin, sun pitäis päästää mut tuonne no. Auta mut tonne ylös. Tuonne sun pitää auttaa mut. Mut sun pitää laittaa teleportit. Eikö sillä käänny se? No kun sit teleportit lähtee. Kuten huomaat. Don't you die on me. Tuonne noin. Tuonne noin. Eikö itse asiassa nyt sun pitäis esittää silleen, kun mä laitan tuonne portaalin noin. Niin, sinä löyt tuonne alas ja tuonne portaali. Ja niin, sinä laittaa portaali sinne, mutta käännä tämä toisinpäin, niin kuin tuo kone syödä minut. Ja nyt oot tarkkana, mä en halua tippua harruoksi. Exlin kalaksi. Tuonne! Niin, ai, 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 ai